Mitä ihmettä nyt taas? Ihmettelyjä ja ihmetyksiä työnohjauksesta muuttuvassa maailmassa. Podcast. Hyvää päivää. Hyvää päivää, Teppo. Hyvää päivää, Eevis. Tänäänhän meillä on sellainen aihe, että mä mietin, että ollaanko me jotenkin napit vastakkain, ei siis me, vaan aiheen tiimoilta olevat asiat, onko se jopa sotatila tai muuta. Ei ehkä nyt näin älytöntä, mutta kuitenkin. Vähän hirvittää tämä sun aloitus. Joo. No joo, mutta ei tarvitse hirvitellä, mutta siis meillä pohditaan niinku kilpailutilannetta, että tarvitseeko se semmoista olla kilpailutilannetta niinku työnohjauksen, valmennuksen, coachingin, mentoroinnin, mitä välillä, koska kuitenkin monella tapaa puhutaan samanlaisista ohjausasioista, niissä on osassa paljon samaa, Joo. hyvin minimaalisia eroja ja sitten taas toisaalta on selkeitäkin eroja, mutta että lähdetään siis keskustelemaan ihan niin kuin rakentavasti, että mitä me nyt kun nähdään näistä eri ohjausmuodoista ja että mitkä niin kuin, miten ne asettautuu ja tietysti me pohditaan sitä sen työohjauksen kautta, mutta sä olit jotain kerännyt. Mä keräsin vähän, että mitä mä löysin niin kuin semmoisia yksinkertaisia ajatuksia siitä, että mitä mikäkin niin kuin olisi. Joo. No työnohjaus, siinä fokus on työssä, työrooleissa ja työssä jaksamisessa. Ja se on hyvin usein reflektoivaa, syvällistä ja usein pitkäjänteistä myöskin. Eli tässä meillä oli joku jakso sitten siitä prosessista, että kuinka kauan se kesto. Kuinka kauan niin prosessit tai työskentely yleensä kestää. Ja tämä nyt tietysti vielä mä korostan sitä, että nythän me saatetaan anteeksi valmentajat ja coachit, että jos me puhutaan, siellä on niin tosi paljon sitä varianssia mun käsityksen mukaan, mutta me puhutaan tietysti työohjaajina, että meitä saa myöskin sitten oikasta. Joo, ja sitten se, että me aika yleisellä tasolla kyllä. Niin kuin näistä muista se työohjaus on kuitenkin ehkä, me ollaan siihen koulutettuja, niin meillä on siitä enemmän kokemusta ja tietoa. Joo, niin näin. Ja tässä työohjauksessahan käsitellään työn kokemuksia, vuorovaikutusta, rajoja ja tunteita. Ja työohjaaja on koulutettu ammattilainen, usein sen työpaikan ulkopuolinen ihminen. Joo. No sitten mentoroinnissa, niin siinä on fokus urassa ja ammatillisessa kasvussa. Ja tässä on tarkoituksena, että kokeneempi mentori tukee vähemmän kokenutta. Saa käytännön neuvoja, kokemusten jakamista ja sparrausta. Joo, ja tässä mun mielestä mä niin kunhan on esimerkiksi yrityskummit, ne on periaatteessa niin kuin mentoreita. Kyllä. Vaikka, niin sehän on myöskin monesti tämän mielen mentoroinnin sellaiseksi, mitenkä itsekin on ollut sit sparrannut esimerkiksi yrittäjiä, kun on, niin kuin itse on se parikymmentä vuotta ollut yrittäjänä, niin sitten on välillä mentoroinut. Joo. Niin sehän on vähän ehkä semmoista, voisiko sanoa hyvän tekeväisyystyötä tai rakkaudesta lajiin tai jotain tällaista, että se ei välttämättä, siihenhän ei niin kuin välttämättä edes sisälly niin kuin mikään rahallinen korvaus. Joo, välttämättä. Ei. Itsekin kun olen mentoroinut, niin siinä ei ole kyllä raha vaihtanut omistajaa. No joo, mutta sitten business coachingissa niin fokus on tavoitteissa, tuloksissa ja suoriutumisessa. Ja se on tavoitteellinen ja mitattava prosessi. Coach ei neuvo, vaan kysyy, haastaa ja kirkastaa tavoitteita. Kuten työohjaajakin. No joo, siinä mielessä samantyyppistä, mutta varmaan sitten kuitenkin käytännössä ihan eri juttu. Ja valmennus, niin valmennuksella on fokus siinä tietyn taidon ja toimintatavan kehittämisessä. Joo. Ja se on usein ryhmämuotoista, joka sisältää harjoituksia, palautetta ja kokeiluja. Ja siinä valmentaja voi opettaa, ohjata ja sparrata. No näistä nyt jos ajattelee silleen niin kuin nopealla otannalla, niin tulee mieleen se, että niin kuin valmennus, coaching, mikä se kumpaan termejä käytetään. Mä oon aina ollut vähän tämmöinen, että finglish ja
koittanut vältellä, mutta ehkä tässä tilanteessa ei voi, niin työnohjaus on niin kuin lähimpänä varmaan sitä valmentamista ja niin kuin coachingia. Niin kuin tietyllä lailla sen, että missään ei sinänsä suoranaisesti mun mielestä ei ole sitä, että niinku ruvettaisiin kauheasti niinku silleen neuvomaan, että se on nimenomaan sitä oivalluttamista, mutta sitten tavallaan se työskentelyssä on sitten erilaisia. Et samoja työtapoja saattaa olla, tai siis niinku työvälineitä, tekniikoita sun muuta, mutta että niinku, hyvin paljon samanlaista. Kyllä. Josta sitten mun mielestä taas se työnohjaus eroaa siinä, just siinä, että yleisesti perinteisesti pitkäkestoisuudessa viipyy levämänä ja sitten niin kuin se hyöty siinä työnohjauksessa on mun mielestä se, että siinä mennään usein niin kuin just tämän prosessien kautta hyvin niin kuin syvällekin asioihin, Kyllä. jotka avaa taas sit uudenlaisia näkökulmia. Tämä nyt on, Niin. näin mä sen mielen. No sitten olisi vielä koulutus, Okei. joka on sitten vielä vähän eri. Siinä fokus on tiedon ja osaamisen siirtämisessä. Se on rakenteinen, etukäteen määritelty sisältö ja se kouluttaja-asiantuntija. Kyllä. Sitten sen verran näitä keskeisiä eroja, niin kun, mitä on esimerkiksi ohjaajan roolissa, niin työohjauksessa niin se ohjaajan rooli on ehkä reflektoija. Ja sitten mentoroinnissa se on kokemusten jakaja. Sitten business coachingissa se voisi olla haastaja, valmennuksessa opastaja ja sitten tuossa koulutuksessa niin kyllä se on varmaan ihan selkeästi opettaja. Että tämmöisiä eroja ja sitten vielä, että keneltä ne vastaukset löytyy. Niin työohjauksessahan ne löytyy niiltä ohjattavilta, niin kuin me ollaan monta kertaa, että se semmoinen oivalluttaminen. Mentoroinnissa ne tulee osin mentorilta. Business coachingissa se voisi olla, että ne löytyy asiakkaalta myös. Valmennuksessa osin valmentajalta, mutta koulutuksessa ne tulee selkeästi siltä kouluttajalta. Tavallaan yläpuolelta. Niin. Joo, siinä on se niin kuin statusasia, että missä roolissa, jälleen ne roolit. Mä itse asiassa nostan vielä yhden tähän mukaan, joka nyt ei sinänsä niin kuin, no on siis ihmistä, me ollaan puhuttukin, terapia on sitten taas vielä ehkä niin kuin omansa, mutta että mä miellän taas terapian sellaiseksi, että jos nyt ajatellaan varsinkin kuin business coachingia ja työnohjausta, niin se liittyy selkeästi työhön, varmaan valmennuskin, koulutuskin, mutta sitten terapia rupeaa olemaan kyllä sitten tavallaan jo silloin, että sitten ollaan niinku jo yksilön oman niinku pään sisäisten haasteiden. Yleensä vielä, niinku, jos terapiaa haetaan, niin silloin on jo jonkin sortin ison koko luokan niinku ongelmia, käytetään nyt termiä ongelmia niinku siinä oman niinku pään sisällä. Niin, kyllä, joo, ja ehkä se tarve lähtee sitten vielä ehkä selkeämmin siitä yksilöstä. Kyllä, joo. Että kun hakeutuu terapiaan. Joo, tokihan on pariterapiaa ja perheterapiaa ja näitä kaikkea erilaisia, mutta joka tapauksessa se on vähän toisen tyyppinen se juttu ehkä. No siis on se mun mielestä ja sitten se kun se kuitenkin sit niinku liittyy, se voi liittyä siihen parisuhteeseen, se voi liittyä siihen niinku yksilöitteeseen ja näin poispäin, ja niinku sit se liittyy siis kokonaisvaltaisesti elämään, mutta niinku tavallaan työnohjaus on hyvä, sitä on puhuttu, se keskittyy työhön. Kyllä. Ja näin. No hei, mutta sitten semmoinen asia, tässä tuli kun on paljon puhuttu, kun tiedetään se, että niin kun coachingissa on näitä sertifikaatteja. Joo, mä oon joskus yrittänyt tutkia niitä, kun on miettinyt, että lähtisikö opiskelemaan, niin mä en ymmärrä niitä. No joo, mun pitäisi ihan siis soittaa sitten jollekin, joka myy sitä palvelua, että hei, kerro mulle, miten tämä homma toimii. Mä en niin kun ole päässyt jyvälle, että
mä sujuvasti kuuntelen sinua ja voin kompata jossakin asiassa. No itse asiassa en mäkään siihen ottaa nyt sen enempää kantaa, mutta et kun se on tiedossa, että siellä on niin kuin ne sertifikaatit jotain niin kuin tämä on mun karkea, työnohjaajana tämmöinen karkea ymmärtämys siitä, että se on tietynlainen, totta kai se on niille niin kuin koulutusorganisaatioille, se on heille business, mutta sitten myöskin sillä, että sillä pyritään niin kuin pitää huolta siitä, että sen coachin ammattitaito säilyy. Mutta niin tämä on mun mielestä tärkein, että puhutaan työnohjauksesta. Mikä on sitten työnohjauksessa, koska työnohjauksessa on se, että kun sä valmistut, niin sä olet työnohjaaja. Kyllä. Ja mä itse sen mielen sillä lailla, että eihän niin kun, sä oot saanut sen koulutuksen, niin sä olet silloin pätevä. Sitten toki sä voit itse, sinusta itsestäsi riippuen, sä koulutat ittees lisää, jos haluat, ja näin, mutta välttämättä siitä ei tule sertifikaattia tai yleensä lisää koulutuksesta jotain titteleitä tai sertifikaattia tulee. Mutta miten sä näet työnohjauksessa, miten sitä pidetään yllä sitä työn, että se tavallaan olisi se semmoinen ihan, jos ajatellaan sillä, että kun sä valmistut työnohjaajaksi, niin sä et aio kouluttaa itseäsi jostain syystä ollenkaan. Mutta mikä on sitten se, mikä pitää huolta siitä työnohjaajan omasta taidosta, työnohjaajan hyvinvoinnista ja miten se vertautuu sitten noihin sertifikaatteihin? Niin. Onko sellaista? No kyllähän, mä ajattelen, mulla tulee äkkiseltään mieleen työohjaajan työohjaus. Samoilla linjoilla ollaan. Ja kyllähän se on, että hyvin useinhan työohjaajat haluaa kouluttaa itteensä lisää ja tulee, mutta että sitten se, että kyllähän mä voisin oikeasti vaan työnohjata vuodesta toiseen sillä työohjauskoulutuksella, koska sehän ei velvoita sua mihinkään, että sun on pakko jollakin lailla pitää sitä sun tietotaitoa sillä lailla tässä hetkessä. Mutta tietysti sitten se, että jos sulla on työohjauksia paljon, niin sähän saat oivalluksia ja sä opit myös niiden kautta koko ajan, mutta sitten se semmoinen uudistautuminen, että meinkö mä semmoiseen samaan uomaan, mitä mä sitten teen seuraavat 30 vuotta tai 10 vuotta, vai haenko mä uusia näkökulmia, niin se varmaan on sitten se, mitä sen totoilun, sen työohjaajan työnohjauksen kautta saa. Ja musta se on tärkeä ja en mä tiedä sitten, että voisiko lähteä siitä, että sitä kautta voisi jotain sertifikaatteja käydä vai sitten se, että sulla on, että olen käynyt työnohjaajan työnohjauksessa. Että miten se tehdään näkyväksi. Niin, ja tokikin se on se, että mä tällaista, mullahan on ongelma. No. Mä oon kauhean titteli, en kipeä, vaan antititteli-ihminen, kun mä oon jotenkin aina ärsyttänyt. Se on mun ongelma, ei kenenkään muu ongelma, tai mä tiedä, onko se edes ongelma, mutta näin, niin mä itse siihen suhtaudun siihen, että tarviiko olla mitään semmoista todistetta jostain, että sä oot jotain tehnyt. Mutta en mä toisaalta myöskään vastaa, että onko nyt sitten, että jos näin on, niin että onko se nyt jotenkin huono juttu, mutta että tavallaan siis sen verran kyseenalaista, että tarviiko sitä olla sitten mitään ikään kuin todistusta siitä, että olen käynyt siinä. Et enemmän se on mun mielestä sen työnohjaajan oman moraalin, oman kehittämisen vinkkelistä tärkeää. Sun pitäisi itse sitten varsinkin havainnoida silleen, että jos sä rupeat itse miettimään jatkuvasti, että nyt tässä joku sakkaa, niin yleensähän se sakkaaminen lähtee siitä, että kannattelisi vähän katella peiliin. No joo, kyllä joo, ja sitten onhan se sitä semmoista ammatillisuuden ylläpitämistä ja kaikkea sitäkin, että joo, en mä
niin kuin myöskään. Ja toisaalta mä oon ylpeä siitä niin, että työnohjaus on niin, että sun ei tarvitse käydä siihen mitään sertifikaatteja, vaan se on tosi tärkeä se koulutus, jonka sä käyt. Ja sitten se, että sä huolehdit itse siitä sun omasta hyvinvoinnista ja siitä omasta kasvusta ja kehittymisestä ja näkökulman vaihtamisen taidosta ja sellaisesta. Mutta olisiko nyt meillä sitten semmoinen aika, että meillä on taas tullut kysymyksiä. Mä en tiedä oikein, että mistä nämä pulpahtelee tänne, mutta kysymyksiä on. Se on tämmöinen mystinen kysymys. Sen me voidaan sanoa, että me ei olla itse keksitty näitä. Joo, kyllä. Ei. Ne tulee semmoisesta taikaboksista. Joo, ne tulee taikaboksista. Ja nyt vielä sanotaan tällä kertaa, niin tälläkin kertaa. Kyllä. Taitaa olla vähän niin kuin jaksokohtaisesti ollut se, että ollaanko tutustuttu aikaisemmin, mutta nyt tulee taas semmoinen ihan niin sanottu vanha kunnon Mike Random kysymysosasto. Eli mä valkkaan täältä kysymyksen, johon me koitetaan löytää jonkin sortin palistunutta ajatusta. Kyllä. Ja tämä kysymys tulee siis tuolta joltain. Ja tässä sanotaan, olen töissä pienessä yrityksessä ja haluamme porukkana ensimmäisen kerran kokeilla ulkopuolisen ohjaamaa prosessia kehittämiseen ja yhteiseen arvokeskusteluun. Miten ja millä perustein meidän kannattaa tehdä valinta työnohjauksen, työyhteisövalmennuksen, business-coachauksen tai koulutuksen välillä? Joo, toi onkin sellainen juttu, mikä tarvii ehkä tarkempaa tietoa siitä, että mitä ne niin kun ihan spesifisti ovat hakemassa. Koska mulle tulee ensimmäisenä mieleen tällaisia, että onko kyse jaksamisesta, roolista tai kuormituksesta. Onko kyse urakehityksestä tai hiljaisen tiedon siirtämisestä. Onko kyse tavoitteista ja tuloksista. Onko kyse taidon harjoittelusta ja käyttäytymisen muutoksesta vai onko kyse tiedon puutteesta? Niin näähän jo kertoo aika paljon nämä kysymykset, että mihinkä kannattaisi lähteä niin kuin suuntaamaan sitä. Kyllä. Mutta tuossa oliko arvokeskustelua ja yhteiseen prosessin kehittämiseen ja yhteiseen arvokeskusteluun tukee. Ja sitten siellä on pohdittu näitä, mitä on. Mä ehkä lähtisin tarjoamaan työohjausta tai valmennusta. Joo. Mä ehkä tekisin tiettyä valintaa myöskin näiden kanssa. Ja sitten siinä tulee sekin, että niinku niistä valintakriteereistä. Että niinku olisi hyvä niinku totta kai niinku kartoittaa se, niinku selkeyttää se oma tarve ja sen kautta tehdä se perus, niinku se valinta. Ja sitten myöskin se, että mikä se tavallaan se resurssi, minkälaiset halutaanko tavallaan sillä, että edelleenkin me ollaan puhuttu sitä, että niin työnohjauksen on joustettava esimerkiksi sen työskentelyn kesto, prosessin kesto suhteen. Mutta että mikä se tavallaan se resurssi on siinä niin kuin ajallisesti, mitä aiotaan panostaa, että onko sitten tavallaan valmennus siinä tietyllä lailla, jos se on lyhyempi, niin onko se niin kuin parempi vaihtoehto vai löytyykö työnohjauksesta siihen niin kuin vaihtoehdot vai onko sitten haetaanko pidempää prosessia, jolloin väittäisin, että se työohjaus on niin kuin takuulla silloin niin kuin parempi vaihtoehto. Mutta kun nämä on vähän just semmoisia komsaa tilanteita. Kyllä. Joo. Ja tietysti sitten varmaan aika tärkeää myöskin se, että mitä se tilaaja ajattelee mistäkin näistä eri ohjausvaihtoehdoista, kyllä. että mikä se heidän oma ajatus niin kuin siitä on. Ja voihan se olla kyllä ihan siis, sehän on myös niin kuin resurssikysymyskin. Kyllä. Että paljonko sä oot valmis laittamaan siihen, että minkälaisen prosessin sä saat milläkin, no puhutaan rahasta. Niin. No. Mutta
Mä en oikein osaa sanoa tähän ehkä sen kummempaa. No joo, sen verran mä vielä tää niin kuin siis mun vielä, tämä on nyt taas jälleen kerran työnohjaajan käsitys niin kuin valmennuksesta ja, niin kuin, ja myöskin välillä omasta työskentelystä, että valmennuksessa mennään kuitenkin, tehdään sillä välillä esimerkiksi mun mielestä enemmän esimerkiksi aktiivista työskentelyä, Joo. kun työnohjauksessa ei välttämättä, tämä on jälleen kerran välttämättä, se voi olla vaan sitä, että tavataan, siinä tapaamisessa jää niitä ajatuksia, jotka jää sulle sitten omaan alitajuntaan tai sen ryhmän omiin automaattioisiin tai sovittuihin keskusteluihin, joiden kanssa tullaan siihen seuraavaan niin kuin tapaamiseen. Kun taas valmennuksessa mun käsityksen mukaan voi olla enemmän niin kuin selkeästi semmoisia niin kuin ohjaavia toimintoja siinä välissä, tehtäviä ja tällaista, jolloin se on niin kuin sitouttaa sitten omalla. Eli sitten tässä voidaan sitten miettiä, kuinka paljon halutaan olla ikään kuin aktiivisesti tai epäaktiivisesti niin kuin Kyllä. siinä prosessissa niin kuin kiinni ja kuinka pitkä aika. Tämäkin on myöskin yksi valinta-asia. Mutta niin. ehkä me ei nyt, niin kuin sanottu, niin onko meillä tähän nyt tämän valistuneempaa ajatelmaa? No ei ainakaan tässä vaiheessa. Jos vuoden päästä kysytään, niin voi olla jo vähän valistuneempi, Niin. kun ollaan kehitytty ja opittu jotain uutta. Niin, tai Sitten ei. Niin. Mutta hei, Joo. nyt jälleen kerran Kello-Kalle täällä kattelee kelloa. Joo. Ja meillähän on, mitä ihmettä nyt taas? Chimchalapim olisi jonkun kummallisen tarinan aihe, josta mulla ei mitään niin kuin käsitystä, että mikä niin kuin. Joo, ei mullakaan. Mutta niin, mä yritän muistella sen jutun. Okei. Tämä liittyy kotieläimeen eli koiraan. Okei. Joo. No niin. Ja mä luin siitä jo aikaa, niin luin sellaisen jutun siitä, että miksi uroskoiralle on tärkeää, tai että miksi se nostaa jalkaa. Niin, miksi se nostaa jalkaa ja yrittää saada suhastua sen vissansa mahdollisimman korkealle. En tiedä. No sehän Joku merkkaushommahan joo, tietysti on. Se on. Joku sukupuoliviettiin liittyvä asia. Joo, ja varmaan tämmöiseen reviiriasiaan Joo, myöskin kyllä, siitä niin, että kun mitä korkeammalle sen saa suhastua, niin sitä pidemmäksi aikaa se jää siihen niin kuin haisemaan. Ja sitä voi sitten muut koirat nuuskutella. Niin. Ja sitähän monet sanoo, että onko se sitten sähköposti vai WhatsApp-viesti vai joku lehti, mitä ne käy lukemassa, sanomalehteä keskisuomalaista, mitä nyt sitten kuka milloinkakin, mutta tämmöinen juttu oli. Enkä hyvin muistanut, vaikka mulla ei nyt ollut sitä tässä, mutta että näin se vaan. Miten sanot, sillä lailla kävi? En mä tiedä. No mutta hyvin on jäädään nuuskuttelemaan. Joo. Ja mä koitan nyt taas sitten löytää tästä jonkin sortin niin kuin ajatuksen tähän meidän asiaan. No nuuskutellaan. Sanotaan, että se nuuskuttelu ehkä lie siinä vaiheessa, kun lähdet miettimään, että minkälainen tämmöinen ohjaustyöskentely sopii teille parhaiten, niin kannattaa nuuskutella. Joo, ja sitten mä jotenkin ehkä ajattelen myös niin, että kannattaa sitten laittaa myös meille niin kuin kyselyä tai ihmettelyä siitä, että mitä te niin kuin oikein nyt siellä sössötätte. Sekin on niin kuin suotavaa. Joo, mitäs kautta ne piti laittaa? No ne laitetaan, kuten jos olet kuunnellut näitä ihania jaksoja, niin sähköpostilla tai Instagramin kautta. Joo. Ja se on sillä lailla, että mitä ihmettä nyt taas kiittää tällä kertaa. Kiitos kun kuuntelit ja jaksoit olla meidän seurassa. Näin munkin puolelta. Joo, se on moi. Moi moi. Mitä ihmettä nyt taas? Ihmettelyä ja ihmetyksiä työnohjauksesta muuttuvassa maailmassa. Podcast.